mä kokeilen kuvata timelapsin Action kameralla. Tässä on siis semmonen timelapsi-moodi. Mä en oo ikinä kokeillut edes kuvata mistään timelapsia, niin tää on mun eka kerta. Mä laitan tähän kamerajalusta ja sitten mä tässä säädetän ja laitan se kuvaamaan ylös, niin mä kokeilen kuvata sen pilvistä. No niin, nyt on siihen kamera laitettu ja sitten ei kuva. Laitetaan kuvaamaan. Noin. Siinä se nyt kuvaa sitä ja katsotaan sitten hetken päästä millainen tulee. A few moments later. No niin, nyt mä hain sen kameran tuolta ulkoa ja se kuvasi 10 minuuttia siellä, mutta sitten tuli 10 sekunnin video siitä timelapsista. Mulla oli tämmönen pilvikuvausmoodi ja sitten se niinku kuvasi 10 minuuttia ja otti 2 sekunnin välein kuvia. Mutta ennen kuin te saatte nähdä sen timelapsin, niin moi!